Oikein paljon tervetuloa vihdoinkin sen Amnesia Machine for Pixin pariin. Nauhoittaako mun webkamera? No nauhoittaa. Ihan ensi alkuun. Mä kuvasin tätä jo jaksollisen viikonloppuna, mutta Facecam-kusi, nauhoituskusi, kaikki kusi. Damn it! Mutta nyt mä yritän uudestaan. Select. Me otetaan kokonaan uusi peli. Kyllä. Satana, kun ne äänet on kovalla. En tiedä, kuuluuko ne miten teille sinne. Anteeksi, että tuijotan välillä tonne. Siinä on mun kakkosnäyttö, josta mä näen facecamin. Anteeksi, takana oleva roina. Siinä on minun keittiöni. Tuossa on minun levysoitin, minkä kävin ostamassa. Se on siis sellaisille isoille kiekoille. Jonnet ei muista LP-levyjä. Sori. Mutta Amnesia Machine for Pix. Mä en tiedä, kauanko te olette odottanut tätä multa. Ja mä en tiedä, laitaanko mä ton facecamin nyt neljönä vai sellaisena pyöreänä, mikä Mikalla oli, mutta sehän nähdään. Anteeksi, että mä heilun kauheasti tässä. Äänet kuuluu, mutta mitään ei tapahdu. He who makes a beast of himself removes himself from the pain of being human. Dr. Samuel Johnson, meinasin sanon Jackson, mutta en sanonutkaan. Daddy. Daddy. Please don't kill me. Siis... tää äänimaailma on ihan vitun huikea. Mä en tiedä, johtuuko se mun kuulokkeista vai tästä pelistä, mutta... siis tää kuulostaa, että nää äänet kuuluu mun kämpästä. Tää on ihan huikeeta. Mä en oo kattonut, siis moni tubettaja tekee, Mr. Jallu, armoa isille, Eatpeaks, ulkomaalaiset tubettajat on tehnyt tästä videoa. Mä en oo yhtään jaksoa kattonut, en yhtään striimiä, en mitään, koska mä en halua spoilata tätä itselleni. Daddy, daddy, I'm coming for you. Koitas nyt elää. Kauhea ku... laser beam. Okei. Tervettä. Kuka normaali ihminen elää tällaisessa? Tosiaan hei, mä kävin ostamaan itselleni Xboxin ohjaimen tietokoneelle. Kyllä tämä on langallinen. Joka tarkoittaa sitä, että Assassin's Creed 3 on jossain vaiheessa tulossa, jos te haluatte sitä. Mä kokeilen jossain vaiheessa, että mitenkä se toimii. Tätä peliä olen odottanut siitä asti, kun se ilmoitettiin, että tämä on tulossa. Ja mulle on kerrottu, että tää on ihan huikea peli. Saan nyt nähdä, onko puhe totta vai ei, mutta... innolla odotan, mitä pelillä on tarjottavaa. Okei, hetkinen. Tuntuu vähän toi sinssi vähän. Kokeillaan 2.7. No niin. Niin joo, tässä me puhuttiin tästä ton Eetun kanssa. Ed Speaks, Ed Plays. Kumpana nyt paremmin tunnettikin hänet. Niin puhuttiin, että tää... on siinä mielessä huono, että mä en pysty ottaan kaikkia esineitä kiinni. Ja mä en lue ääneen näitä juttuja, koska mun englannin lausuminen on niin perseestä. Niin, mut kuitenkin. Okei. Okay. Niin tässä ei saa siis esimerkiksi, mä en tietääkseni saa otettua suksi sinä vittuun, juen. Ja tässä ei on noita custom storeja. Daddy, daddy, find us! Fuck you! Memento. Oho. I will find them.
ottaa kappi! Ai, ei. Ei. Se on auke. Mikä vito flashback tossa tuli. Saatana, kun täällä on kaikki... Kaikki on lukossa. I'm coming. Voi saatan! Vittu! Come at me, bro! Jokin liikkui jossakin. Snapsilase, jonka vielessä. Oi, mä en saa puhua. What? Snapsilasi, jonka vieressä on verta. Hyvin lupaa. But they slept in there. What? Okay. Thank you. There's a Batman coming. Batman tulee. Hyvin. Oi, saatana! Bitch, please. Nalle, suksi vittuun. Sanottiin, ettei ole joulua tänä vuonna. Nää äänet! Häirittää niin kuin kaikista eniten, siis tää äänimaailma. Mikä toi on? Shut the fuck up! Bitch! Get over here! Ei pysty juokseen. Se mikä Mitä? Mikä tossa sijan päässä nyt niin kuin on? No okei, tämä on Machine for Pigs, mutta... Injektioneula ei ollutko. Siis jumalauta. Eniten vituttaa äänet. En saa vasaraa. Nalle. Mennään vaikka sinne puh sinne. Ai sitten. Hoho. Taas. Sijanpää. Et tule sieltä. Okei. Mikä? Kirja. Anteeksi, otan lompakon pois taskustani. Joo. Biblia. Tässä pystyy sentäs pyörittelemään näitä tavaroita vielä. Mikä vittu toi on? Hyvin häiritsevää. Okei, täällä ei ole mitään. Bitch, shut the fuck up! Täällä on kaikki ovet lukossa. Siis oikeesti tää äänimaailma. Mä en tiedä, ootteko te pelannut... ...tätä.
sijanpää. Mutta... mutta tää äänimaailma on siis aivan huikea. Mä en nyt tätä juttua ymmärrä. Sikoja, sikoja kaikkialla. Rammari soimaan, poppikone täysillä. You have one of those wonderful Martin bills. No, of course not, my dear fellow. It's my own design, professor, along with everything you see. Most useful. You understand, of course, why the ministry sent me. That they have concerns. Okay. Jesus fuck. Okei. Siinäkin! Sika saatana. Oli se auki. Huh. Kaikki ovet on lukossa. Hui! Vittu! Jonnet ei muista tällaista puhelinta. Precious eagle... What? Tuoli vittuun. Hei, mä heitän ne tuohon tuulettimeen. Katsotaan kuin käy. Ei kuinka. Precious eagle cactus fruit. Viinaa, viinaa. Juodaan viinaa, viinaa. Lisää viinaa, viinaa. Kirje on luennemmenton. The weapons that cannot slay the angels retrieved from the... Okei. Luetaan toi. The bank refusion credit in the... Swine. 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 Se tarkoittaa sikoa. I swear I will kill them. I will kill them all. I will take my rifle. My rifle. Get away. Okay. Bitch. Stop running. Mitä toi tekee? I have no idea. Tää musiikki on todella häiritsevää. Ja se vaan kovenee. Cool. En tiedä miksi mä käänsin pääni tolleen. Siko! Saatana. Jätkä dokannut täällä ja kytänyt, kun joku menee paskalle. Häiritsevää. Hyvin, hyvin häiritsevää. This dawning epoch, this age of reason, an empire grown fat. Fuck. Ripe for the bleeding. Mitä vittua nyt? Siis... katsokaa! Jalkaa... ei. Ei ymmärrä. Vitusti sikoi. Täällä on nää samakko. Okei. Hei! Eiköhän me patkasta siihen ensimmäinen osa. Amnesia Machine for Pigs. Oi oi. Todella häiritsevää. Heti alkuun.
erittäin siis todella häiritsevää. Joo, me pätkästään se jakso siihen. Kertokaa tosiaan, haluatteko te sitä Assassin's Creedia, jos mä saan niin kuin itseni osaan pelaa sitä. Ja kertokaa myös, että jatkammeko me tätä, vai haluatteko mieluummin katsoa jonkun muun tubettajan pelaamana. Olette varmaan kyllä kattoneet monta jaksoa, mutta ihan sama. Minä kiitän tässä vaiheessa, minä olen Palikkatunti, me palaamme ensi pelivideon merkeissä. Se on moro.